Joo, ilta. Siellähän sitä ollaan illanpelit taas pikkusen kalaa hommissa. Ja tuossa on Mikados Saira, niin miettä minkä se viritelmä minä olen tehnyt. Eli Saira keskelle tien reijät ja siihen nuo siivet sitten. Niin kuin Flying Fish Hunter, mutta Saira ja siinä on kolme haara. Lisää rikiä tehty. Ja katsokkeepas miten se kulee aika houkuttavan näköinen, kun se tuolla. Välillä käy tullaan kyleilläänkin ja vähän niin kuin haavoittunut kala. No siivet, minkälaista värinöitä tekkö, niin tämä on kanssa saattaa haavelle semmonen aika herkkupala. Minä tuossa aikaisemmin nakkeli kansan jikiä, niin kuho nyt lähinnä hajiin tuosta, niin mulla oli tämmönen just tämmönen Flying Fish Hunter, tämmönen punavalaakone ja siinä nuo pinkit siivet, niin ei ollut peruketta, niin eikö se haaki vien tuosta just, ne tuohon kerrääntyy tuo aika paljon niitä haakia tuohon ja nyt hän tässä alakukevästä, niin voi just tästä menee tätä kuijoa tuonne eteenpäin, niin ne kerran monesti mennään näihin mataliin tästä kun jokikin lähtö, niin tämä uoma lähtö tänne, monesti tämmöisiin paikkoihin just tullavat mataliin. Tuossahan ei ole vettä kuin puolitoista pari metriä tuossa niinku. Mistä minä viime kesänäkin, tuossahan mulla on tuolla just tuossa niemenpiässä, niin silloin se isompi kala kiinni, haaki kanssa, mutta se vei silloin voeto. Mutta se 7 kiloisenhan minä sain tuossa tuolta päin. Sekin on semmonen haakipaikka. Sinne mennään tuossa jossain vaiheessa tuosia. En tiedä näkyykö tämä uinti nyt, mutta vähän kun minä sitten pompottelin sillä. Noin, niin tämmöistä vertikaalijikiäkin pystyy ihan hyvin käyttämään tämmöisenä heittoviehenäkin. Tekee pikku tommosen mod siivet laitteja tuolla. Tullu ihan houkuttava peli. Ja siihen kyllä saattaa ku haakki törmätä. Lyyä kyllä, että mutta ei siinä mitään. Vähän tähän illan pelin tämmöstä pientä heittelyä ja rupaattelua ja messut tosiaan alkaa sitten perjantaina. Huomenna tullaan jo tuo, huomenna pitää kassalla näitä messuosastoja, ja tänään on jo aloitettu Kuopiossa ja huomenna tullaan tuo Ojaamo Olli siltä Eomerilta ja Olli tullo ja sitten pitäis se Ollikin vetämään soota. Ottaa tuo tupakki tuosta ja pölli palaamaan ja sitten lähdetään kipsuttelemaan tuonne tästä pitää kansa koettaa tästä väliltä. Tässä on vähän sen näköistä, että saattaa have pirullinen asusta. Tuossa on kyllä tosi matalta, mutta ei se paljon sitä vettä tarvitse. Risu tuli sieltä. Tai mitään, minä jatkan tässä. Vähän kalastusta ja jos sitä nyt isompi kala tullut, niin siitähän tullut ilman muuta video, mutta jos pienempää tullut, niin minä sijaistan sitä sitten tuohon materiaalia seuraavan jaksoon. Näin poispäin. Mutta näin kuvia tunnetaan.